tulee vitsin kanssa ilmaa. No vittu, mistä minä arvasin, että isällä on huumorintaju? Pojat, hei. Kesä on iloinen asia. Miehän on niin iloinen, että korvat soi. No niin, aloitetaan. Mie kertaa säännöt. Heitetään, mitataan heitto. Sen jälkeen puhalletaan alkometri, joka antaa kertoimeen. Jos puhaltaa alle 1 promille, niin heitto hylätään. Allu aloittaa. Me puhalan. Ei tarvitse, se oli yliastuttu. Miten niin? Se on Allu kuule niin, että moukariheitto on tekniikkalaji. Me yritin pelkällä voimalla. Ei! Kuusitoista 40. 1,4 promille. Kato. 2296. No niin, lisää kerroita. Sitten Trump. Paska. Kato. Oi. Mitta loppu kesken. Heitto on hylätty. Näytä sitä mittaria. Sä tiedät säännöt. Isäs on kuollut. Haluat se ramppas kuulla vitsin pankkiryöstöstä?